tervetuloa seuraamaan Merilapin jousikvartetin virtuaalikonserttia Simon seurakuntatalolta. Merilapin jousikvartetti soittaa nyt Eino-Juhani Rautavaaran ensimmäisen jousikvarteton. Säveltäjä Rautavaara eli koko pitkän elämänsä Helsingissä. Hän on silti iskostunut pysyvästi myös tänne Pohjois-Suomeen Liminganlahden lintujen laulua sisältävällä orkesteriteoksellaan Cantus Arcticus. 1990-luvulla säveltäjä Eino-Juhani Rautavaara kasvatti nopeasti kansainvälistä mainetta, jota loi etenkin hänen 7. sinfoniansa Angel of Light. Rautavaaran varhaiset 1950-luvun sävellykset, kuten tässä ensimmäinen jousikvartetto, ovat uusklassisia ja Stravinsky-vaikutteisia ja osoittavat kiinnostusta kansanmusiikkiin. Eino-Juhani Rautavaaran ensimmäinen jousikvartetto ja Merilapin jousikvartetti, olkaa hyvä.
Thank you.